Olen nyt täällä Vierumäen urheiluopiston kahvila Sportissa. Olen tutustunut kahvilan tuotevalikoimaan ja kävi ilmi, että hyllyt notkuvat erilaisia makeita herkkuja, munkkeja, keksejä ja suklaata. Kertoisitteko, mikä on kahvilan suosituin myyntiartikkeli kahvin jälkeen? No kyllä se varmaan on se munkki. Millaisessa tilanteessa olet kieltäytynyt myymään asiakkaalle munkkia? No se on varmaan se, kun ihminen tulee 5 munkkia päivässä ostamaan, niin sitten voi jo sanoa, että ei tänään enää. Kiitos. Urheiluravitsemustieteen professori Seija Turska. Jos nuori ostaa keissapatukan, montako tuntia tennistä hänen tarvitsee pelata polttaakseen ylimääräisen energian? No kyllähän siinä se 2-4 tuntia menee, riippuen tietenkin urheilijan päivän kunnosta. Miten Vierumäen urheiluopiston ideologiaan sopii erilaisten epäterveellisten herkkujen myynti? No eihän se oikein sovi. Ei niin. Pitäisikö kahvila Sportti sulkea, jotta nuorten herkunmässytys vähenisi? Ei sitä nyt sentään menisi niin radikaaleihin toimenpiteisiin. Olisi parempi vain vähän muokata tätä tuotevalikoimaa terveellisempään suuntaan, kuten juureksiin, hedelmiin ja vaikkapa täytteettömiin digestive-kekseihin, jos oikein makean nälkä yllättää. Kuinkahan sitten nämä juurekset tai täytteettömät keksit menisivät kaupaksi? Kyllähän ne täällä kaupaksi menisivät, kun mitään muuta ei ole tarjolla 10 kilometrin säteellä. Ympärilläni istuu kauniita kasvavia tulevaisuuden urheilutoivoja, joiden kuntoa jatkuva patukan popsiminen syö. Nyt olisi viimein aika perustaa kansanliike nuorten terveyden ja Suomen tulevan urheilumaineen pelastamiseksi. Täällä ei niin kala, Vierumäki.